Erän viimeinen minuutti. Tästä video. Heti kun leipoo tuossa leivoulla. Näytteli sulla tulee palkissa. Ja sitten tuosta kun se yrittää se kaaripallo, niin on palovaa ja pitää tulla. Vähän nostaa jalalla. 2 minuuttia piti palloa. Kuka? Meneekö hyvä tulla? Huuttaa tuomarit, että ei saa mennä. Ei kun valmentaja, että ei saa mennä. Kaikki. No mihinkin niillä on kiire? Miesmerkillä tulee, niin lopussa joutuu. Sitten jos lähtee kahvia, niin ei tuo saatana... Älä että siihen loppuerään lähde pois. Tähän päättyy ottelun toinen erä ja tauolle lähdetään vierasjoukkueen Loviisan johtaessa maaliin 6-4.